Huomenta. Tänään mennään leville. Jee. Herra jestas tää tavaramäärä. Myönnän, että ehkä vähän liioittelin, mutta näillä on mentävä. No niin, siellä uljas ratsumme on. Tällä pääsemme leville. Leville, jee. Siellä ne hurraa. Mä huusin kyllä shotgun, mutta jee, leville! Se pylly hylly ja paukku kuolto basso. Chica, tuo menee mauto jasso. Se pylly hylly ja paukku kuolto basso. Chica, tuo menee mauto jasso. Mikä tuolla on? Onko se levi? Onko se levi? Laskettelurinteitä. Kerro meille mikä se on. Ja se on himas! Äärimmäisessä kulman pöydässä härin blehat päähän hitsattuna. Minun sääri listattuna, jalat kipsattuna. Mut en tullut tänne tanssimaan, tulin oikeesti vaan väijyyn. Vois lähtee kansimaan, toi alkaa ole liian häijyy. Niin paljon siniviivan yli, katuu hiivat syliin. Vaik nois mauttomii, ei noot koskaan liian hyvin. Onks mitään varten otettavaa? Jos toi kontti on tontis, niin pakko ottaa pari lopettavaa. Ja sit on viennissä, ei viihellellä pienistä. Mut toi on mautonta, ei oo montaa noin takalaitonta. Koko illan selkää ranka katkemas. Vaik noin farkut kuinka repes, niin mä en oo silti ratkemas. Se pylly hylly ja paukku kuolto basso. Chica, tuo menee mauto jasso. Se pylly hylly ja paukku kuolto basso. Chica, tuo menee mauto jasso. Se pylly hylly ja paukku kuolto basso. Chica, tuo menee mauto jasso. Jasso, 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 jasso. Of them all. Lionel Messi, Gareth Bale Cure, Nedved Maldini, Aguero Raúl, Casillas Cavani, Benzema Mandzukic, Mario Balotelli, Zlatan Ibrahimovic, Lothar Matthäus, Shevchenko Cantona, Ronaldinho Ronaldo Romario Rivaldo Robinho Ramirez Kaká, Falcao Frank Ribery, Pirlo Cahill Company, but the strongest of them all. Mun nimi on Kaarle Putti, 16V, tulevaisuuden leijonatähti.